Jes, jes. Tervetuloa 2020 updateen meidän servulta. Katsotaan läpi, mitä kaikki me ollaan rakennettu tässä reilun vuoden aikana tänne servulle. Se on melkein tuplaantunut kaikki tänne rakennelmissa ja muissa. Ja mukana vanhaan tapaan totta kai niin Mac Hessux, eli Taatifemma, eli Kalle. Joo. No, terve. Huomenta. Huomenta. Aloitetaan kierros tälleen perinteisesti taas tästä kaupungintalolta. Kaupungintalo on rempattu aika hyvin, tästä kohtaa sitä ei edes erota kunnolla, mutta tosta screenshotista näkee. Mutta sit kun me käydään täällä sisällä, niin tämähän on ihan eri rakennus nykyään. Täällä on tullut hienot seinämät. Täällä on nykyään sivuhuoneet. Itse asiassa käydään ihan tuo katollaan nopeasti. Tää on tämmönen makea reitti sinne. Oh. Tää on ihan jäänyt näköinen tää käytävä. Joo. Tää pääsee kattelee noita juttuja. Siellä näkyy kans vähän mun linnaa. Linnaa justiin saa. Mulla on tässä toisella näytöllä nyt pyörii tommonen kartta, et näkee, et mihin me ollaan oikein menossa tänään. Tarkoitus olisi seurata sitä. Tää ympärillä oleva keskusta on suunniteltu aika lailla uusiksi kokonaan. Tänne ollaan mun poistettu tosi monta rakennusta. Tää oli sen verran täyteen rakennettu aikaisemmin. Ja esimerkiksi tässä nyt näkee hyvin ton, kuinka se on laajennettu. Tää me tehtiin siis just äsken vasta valmiiksi toi alue. Ja tässä oli esimerkiksi se mun rumin rakennus ikinä Minecraftissa. Räjäytettiin se menee siitä. Oh, niin. Ui vittu! Juu. Ja sit täällä on vähän redesignia tehty kans näihin taloihin, että vähän uutta ulkonäköä. Vaihdettu blokkeja näillä. Jep. Mut kävelään suoraan tänne uudelle puolelle. Sit tässä on kans vaihdettu... Onks tää nyt Buri Hessuks, vai vaihdettu tän nimeä? Et mä varmaan onks tää vielä. Kato mitä sä jätit sinne. Ai saatana. Siellä on hieno dirtti blokki. Tää on Hotel Dahlstad. Hotel Dahlstad, noniin. Yeah. Niin, tosissaan tässä kohtaa voidaan mainita, että tää on tosissaan meidän kaupungin vaakuna. Mulla on vihdoin keksitty nimi tälle kaupungille. Tää ei oo vaan Hessula tai Miikola tai joku. Mä oon Dahlstad Arnhem. Ja Dahlstad on niinku laaksokaupunki. Laaksokaupunki Dahlstad. Mihin mä oon piirtänyt, että mennään tänne näin. Niin, tää näkyy ihan ensimmäisenä aika massiivinen uusi rakennus. Tän nimi nyt mikä? Tää on joku Hessukorp One Trade Center. Tai joku vastaava. One Trade Center. Niin kuin toi on just New Yorkissa ja rakennuksen perusteella vissiin suunniteltu. Ja tässä kohtaa on makea huomata, että tää alue on niin aika tasainen. Tätähän ei ollut ollenkaan. Tää oli siis merta, mikä me ollaan täytetty kokonaan ihan helvetillisen vaivalla. Kyllä. Ja tuli vähän semmonen fiilis, että toi liian täyteen rakennettu toi vanha keskusto, niin sit me laajennettiin se tuplasti isommaksi. Jep. Ja sitten täällä on toi uusi keskuskirjasto. Onko tää saanut niinku Oodista, Helsingin keskuskirjastosta vähän vipoja? Joo, on. Katso. Niin siis tää saatte nyt valmiiksi? Joo, tää on ihan valmiiksi. No joo, en mä käynytkään. Tää on lasikatto, mä tykkään. Mä luulen, että tää on keskeinen vielä. Käynyt on torni tossa sisään. Totta, niin käydä ihan sen ylhäällä. Se menee kyllä aikaa sitten. Ei ole vielä hissiteknologiaa keksitty tänne näin. Ei ole hissejä täällä. Kun puolet servusta on keskellä, puolet on tällä niin kuin lähitulevaisuudessa. Rippis, tätä toinen reception on joko delannut tai sit se on... Mun mielestä joku tappoi se. Mä muistin, joku mun mielestä hakkas sen piltä. Oli huono palvelu. No niin, täällä on Hessuboron toi. Toimisto, eli Malboro, mutta Hessuboro. Tässä on asuntoi. Nice. Oi vitsi, mitkä maisemat tässä kohtaa on. Mulla on vasta yli puolessa välissä. Tässä on jotain bääriä muuta. Toimitusjohtaja. Tästä itse asiassa pystyy hyvin näyttää. Toi katedraali kans, niin se on nyt vihdoin siirtymässä tuohon punaisen merkattu alueeseen, eikö vaan? Joo. Niin, siinä on makea projekti. Sitten me saadaan vielä enemmän tilaa tuohon keskustaan. Saadaan siihen parempi aukio tuohon kaupungintalon eteen, koska nythän me ollaan poistettu se vanha aukio kokonaan melkeinpä. Ja tää näkyy kans tosi paljon uusia rakennuksia, mitä me ollaan tehty. Linnan kanssa. Tehty tänne, hienosti. Niin sit kans mun tuo valmis linna itseasiassa, niin totta, sitäkään ei näytetty. Niin, siellä tullaan sit lähempänä käymään vielä kohtaa. Täällä on näitä asioita. Täällä on hieno sviitti.
Tässä on ihan kiva syödä kyllä aamupala. Tulee vahvat New York-vivat, ainoa vaan, että muut pilvenpiirtäjät puuttuu. Kohta rakentuu viereen. Toivottavasti joo. Tulis täällä ei ollut mitään täällä. On sielläkin. Siellä on vaan asuntoa, ei siellä mitään. Täällä on vaan pari vielä. Lisää. Sitten eikö tämä ihan katolle katolle pääsekään? Joo, pääsee. Tää on tää helikopteri. Helikopteri. Tota. Niin, helikopteri. Täällä on pilvien seassa. Ole aika. Eikä fansy. Mitä kaikki on tää niinku sisustettu täällä? Ei niillä olisi oikein ole mitään sisällä. Mä en tuu ikin jaksa sisustaa, jos mä teen näin korkea talo. Ei toi ikin ole. Mulla meni kyllä, siis mulla meni niinku... Tiedän sanoa, että ei niinku yhden tollasen tason kerrallaan ja sit... Miten tänne PG-burgeriin pääsi? Eli joka servulla on aina pitänyt ton Christian Soininvaara, eli Tilt 600, eli PG:n takia. Tehdä PG-burger ja sitten tässä on Mac PG, vuoropäällikkö. Tää on nää legendaarista. Näitä on muutama. Big VGPG on aina ollut mun lemppari. VGPG ateria. MacPG hessu tarvore. Tämähän on siis ketju, että näitähän on usein pitää servulla. Munkin on pitänyt tehdä uusi. Sitten meidän matka jatkuu tähän tota, melkein viereen. Sitten täällähän näkyy toi mun lippu, mikä on myös mun äijän selässä. Ja tähän on rakentumassa. Sä oot muuten poistanut mun kyltit. Minkä kyltä? En mä mitään kylttejä poista. Tässä ei ole sitä rakennustyömaakylttejä, mutta siis tähän on tulossa mun oma niin pilvenpiirtäjä, about saman kokoinen. Paitsi ehkä yhden blokin korkeampi, ei se tiedä. Jos aina sitä blokin korkeutta, niin toi satelliitti tuohon yhtäkkiä, tiedätkö? Voi olla, että se purkaa, puretaan. Tässä on, mitä me laskettiin, 1000 × 1000, vai olisiko tää joku... On sanoisin, enemmän, siis on se enemmän kuin 1000, ihan 2000 × 2000 kartta. No yli 2000, sanotaan yli 2000, se on ainakin tarpeeksi lähellä. Niin, koko meidän kartta-alue, vihreällä näkyy nyt, että missä me ollaan tällä hetkellä. Tuohon siis, tää tulee olemaan mun lattia siinä mun pilvenpiirtäjä. Sen takia tää on rakennettu tälleen ympyrämalliseksi. Tälleen vähän hassuu sijaintiin. Ja sit tähän päälle tulee kaikki kerrokset käynyt sen jälkeen. Siellä näkyy mun ulkoa valmistunut linna. Sit näkyy vähän muuta aluetta. Ja sit täällä on kans toinen linna. Sitten löytyy vähän koriskenttää, kolmatta linnaa, neljättä linnaa. Ja sitten, sä oot päivittänyt tää, noni. Joo, siinä kyllä. Eteenpäin. Täällä näkyy muuten kanssa kaikki meidän liput, tai tää on itseasiassa osa lipuista. Tähän ei mahtunut varmaan puolet. Mm. Pitäis tehdä toi YK-rakennus jossain kohtaa, sinne laittaa kaikki ne liput sitten. Se olisi magee. Sitten tämähän oli aikaisemmin saari, ja nyt se on Mineskon suojelu, eli Unesco, niin suojelukohde, ja Leevinsaaren museo. Eli me muudettiin se museoksi, mä rakensin siihen tuommoiset aidat ja muut, nyt kun me täydettiin tämä koko alue siitä ympäriltä. Ja sitten täältä löytyy kanssakin niin erittäin hieno neliörakennus, eli rakennusvirasto, ja totta kai rakennusviraston rakennus on kaikista rumi mitä on. Täällä on info, toimistohuoneita. Sitten hissi on tämmönen perinteinen, en jaksanut alkaa virittelemään mitään makeeta, niin... Tää näkyy lisää toimistoa tässä kerroksessa, skipataan se. Mut mennään tänne tärkeimpään, eli 3.-4. kerrokseen. Ja täällä on kaikki meidän noi alueet, mitä me ollaan vielä aloitettu. Niin kartta tuo seinällä aina. Tuo on siis sama kartta, mutta se on vaan peilattuna periaatteessa. Niin kuin tuplasti, että se näyttäisi hienommalta, kun nää nyt oli tämän mallisia huoneita. Ja sitten... Jos tonne alueeseen, itse asiassa minä no täällä on vaikka toi alue, niin täällä näkyy sitten tuossa kirjassa kaikki, mitä sinne on rakennettu. Kallen kappeli on saanut puufarmit. Niin rakennusprojekti, sitten itse asiassa hautaus. Hautausmaa. Kaatopaikka puuttuu. Sitten toi mun puunhakkuualue. Mä en osaa kirjoittaa. Niin nekin menee kaikki tuon. Noin. Mä eikö se sotilasaluekin sinne? Vai se taitaa olla siellä? Ei, se on salainen sotilasalue. Mistä se sinne merkitään? Tuossa on ne musta kohta tässä kartassa. Jep, pitäis sensuroida.
Sitten tää näkyy esimerkiksi keskustaa sitten. Tää on vähän vanhempi versio. Tässä näkyy vielä tuo vanha kiitorata. Meillä on myös purettu tosta aika paljon tosta nykyisestä lentokentästä. Ja täällä meillä on kans hauska Dahlstadin hippikommuuni. Täällä pilvenpiirtäjän keskellä kaksi tämmöstä värikästä telttaa. Ja tää on kans, tässä näkyy tossa kans Netherrackia tossa alla, että tää on niinku aika vanha. Yeah, vanha on ollut alun perin, nyt me ollaan vaan vaihdettu siihen toi uusi blokki tuli. Ja toihan alun perin, sit on niinku, me ollaan nyt siinä rantaviivalla tavalla, vanhalla. Niin onks, niin menikö tästä kohtaa? Meni. Joo, toi on se vanha rantagrilli. Aa, niin. Nyt se on tulee tyhmästi vaan tuon luksustalon pihalla. Joo. Matka jatkuu, tohon siirretään se kappeli jossain kohtaa, tai Kalle siirtää. Nyt tässä menee toi hieno silta meillä. Ja Leiviniemen kaivostunne. Kaivon aika paljon. Ja sitten tota, osas on kylttejä, osas ei. Mun pitäis laittaa nyt kyllä enemmän. Enää tänne eksyy aika nopeasti. Ja siellä näkyy meidän seuraava piste. Mikäs tää on? Ah, tämänkin nimi on nyt vanhentunut. Tää oli ennen HAKS, Hessulan alueen keskussairaala, mut sehän nyt tietenkin pitäisi olla Dahlstadin alueen keskussairaala. Tää on ihan vaan pelkästään Dahlstadin keskussairaala. Dahlstadin keskussairaala. Tää on kyllä aika pieni keskussairaala. Niin on. Joo. Tää on joku vanha sotilastukikohta, mikä muutettiin tota. Niinku tän piti olla, tässä piti olla se sun alkuperäinen sotilastukikohta. Ja siis tämähän liittyy justiinsa covidin takia rakennettiin alkutunnelin. Alikulkutunneli. Ah niin, se luki, joo. Niin, sit meillä on täällä toi saari. Tuolla näkyy. Ei käydä siellä, mut sinne on kaikki meidän koronaan sairastuneet eristetty tältä alueelta. Jep. On koronapotilaat. Täällä on jotain rakennuksia. Tämähän on koko alue nyt käytännössä muutettu tämmöisessä keskiaikaiseksi tuossa sairaalasta niin kuin eteenpäin. Nyt ei sitä enää ollakaan siinä niin sanotussa nykyajassa ja keskustassa. Immers on säädö, kunhan ei katso taakse. Holmbergin hiekka. Niin, sitten kun näkee noin korkeat talot, niin menee vähän pilalla. Tässä on makea toi silta. Tää menee vaan tänne. Tonne talolle. Saatana, mä enkä tuhon sun. Ollaan toisessa kylässä. Täällä on muuten, sä oot tehnyt tän tolpan tänne valmiiks. Joo. Yeah. Missä niinku periaatteessa pitäis olla tän kylän lippu ja nimi, mut sit sä oot unohtanut lisänä siihen. Joo, yeah, mutta tää on Laupiarannan kylä. Laupiarannan kylä? Joo. Yeah. Siellä on hevosta ja tällaista. Paljon tyhjiä taloja. Tää on harmi, että näihin kaikki ei saa kanssakaan niin kuin tosi paljon noita villagereja. Niitä me ollaan siis laitettu, ne ollaan laitettu kreativella. Ne lähtevät kävelee pois täältä silleen. Niin. Ehkä jos laittaisi jotain bedejä tai silleen, että katsoisi miten ne toimii, niin tämän saa ehkä muutettua. Saa niin, kuin niin jos ne ei lähtisi karkuun. Niin. Mut siis just kun ne, niitä me ollaan lisälty aika paljon kreativella, että saatais vähän eloa tänne mestaan. Jep. Tässä on kans makea stil. Esimerkiksi Suokylän asukkaat, niin nekin kaikki vaan karkas sieltä jonnekin. Niin. Ehkä ne mä kestänyt niitä asuinoloja. Tästä oikealle. Tässä on hyvä, kun katsoo tuonne vasemmalle päin. Hirveä pilvenpiirtäjä näkyy tuo niinku tämmösen keskiaikaisen kylän ja peltojen takaa. Ja nyt tullaan, tää on Hessulan kuningas, keisarikunta eikö vaan. Joo. Täällä on jos katsot ympärille, niin varmaan huomaat kuinka paljon sit kättä näitä soituu. No on ainakin kirkasta sitten, että joo, täällä ainakaan mobea voi spawnata yhdessä. Siis tää on mun mielestä, mä tykkään tästä ihan sikan tästä kaupungista, mut mua häiritsee se, että täällä on pelkkää tätä niinku dirttitietä. Niin. Sen, jos täällä olisi graveli tai vähän kalliimman näköistä, niin tää näyttäisi enemmän niinku ei-kylältä. Jep. Käydään tuolla linnas niinku kohta, mut käydään eikä tää satamas vielä. Tää on kyllä on makea muuta. Tää alue, mä luulin eka, että tässä on joku kidutusalue, mutta se olikin siis Smithingin varten. Jep. Täällä joku seppä tekee hommia. Ei ole mikään hirtyä. Toikin makea. Tuolla on joku mesta, mihin pääsee.
On kyllä makea, kun tää on näitä uudempia aloita. Tässä näkee niin paljon sä, että kuinka paljon me ollaan, tai nyt varsinkin sinä, kun sä oot tehnyt, niin laittanut enemmän noita niin yksityiskohtia kaikkea. Jep. Kun sit keskustassa niissä vanhoissa taloissa ei ole niin kuin mitään. Tuolla on se vanha kappeli, mikä on, nyt kyllä tuntuu, että se on sika lähellä kaikkea. Ne. Alun perin se tuntuu, että se on niinku Jumalan selän takia, jonkun koira on tässä. Ei se ole koira, se on susi. Oho, eikö sitä, aha! Koira. Ei sitä ollutkaan odottu. Sitten siellä on hieno viikinkilaiva. Viikinkiläkin on pitänyt rakentaa tänne. Nyt tää, saa nähdä, tuleeko sitä tehtyä ennen kuin me päivitetään uuteen servuun kokonaan. Eli kesällä kun tulee se cave update, niin sitten tehdään uusi servu kokonaan. Oho, nyt on kyllä oikeesti ihan makea. Toi näkyy, toi sun kappelet on aika hieno. Jep, pitäis vaan tää. Mennään tää. Tää on jäänyt vähän kesken tää linnan niinku sisustaminen. Tää on niinku tuplasti isompi nykyään. Siinäkin mielessä. Piti vähän alkaa kompensoimaan, kun mä tein niin iso linnan, niin sitten Kallelle tuli paha mieli. Jep. Täällä on enemmän saleja. Nää on suurin osa kyllä tyhjiä, et ei mennä sen yeah. tarkemmin sinne. Miten me päästään tolle ovelle? Tuu täältä näin. Tässä on nää linnan nyt. Aa, tästä meiltä tuota tietä sä et ole korjannut. Näin on päässyt käymään. Niin. Kun tuolla on toi niinku mistä toi keisari. Aa, niin sä oot tehnyt tätä muuriikaa valmiiksi. No niin. Tää pitäis, kun tää koko alue pitäis tasoittaa tästä näin. Kun tähän tulee se niinku, kun sitten tuossa näkyy toi parveke tuolla ylhäällä, niin mä katon. Joo. Se on se, mistä keisari puhuu kansalle, niin mun olisi pitänyt tasoittaa tämä koko alue tästä ja tehdä jotain penkkejä, mutta sit se jäi kesken. Aa, niin, niin. Sen takia tuo muurikin on valmis, kun puolet tuosta muurista olisi niinku maan alla. Yhä possu niitty. Täällä on possuja paljon. Ui, nyt tuolla ylhäällä. Ja tässä on joku, mikä tää oli joku possumonumentti? Tää me näytettiin viimeksi. Joo. Niin siellä näkyy nyt taas toi pilvenpiirtäjä. Immersio. Ei ole. Käydään nopeasti täällä tota... Äijä nyt OP-setti. Mitä? Olet OP-setti, sit mulla ei enää näy sitä pilvenpiirtäjä tuolla. Aa niin. No ei ihme, että mulla render distance on niin pitkällä. Ei ihme, että vähän lagaa. Klonkkula. Aihän sä oot nimennyt tää alue. Täällä on nykyään erilaiset noin... tuolta vankilat. Ei oo sitä laava-hommelia. Nyt lagaa oikein huolella, kun kävelee tähän sun. Mä haluaisin kyllä kysyä, että näillä osilla, että mitä se on mahdollista, että lagaa. Ja katsoa. Joku voi kertoa mulle, että mikä asetus mulla on vituilla. Tossa niitä majat. Tää on muuten sisustettu. Joo. Tää on aina sisustettu. Tää on taas sängyt. Mistä tässä on? Yksi sänky sisustettu. Kaksi. Ei, tää on majatalo. Ei täällä ole mitään. Ei oo mikään versaalisin. Se on totta. Tää näkyy itse asiassa kans toi vankila. Sit sen takanakin näkyy jotain. Tai mihin mahdollisesti mennään vielä myöhemmin. Mut juhannuskokko. Eli meillähän on kaikki vuodenajat aina edustettuna täällä servulla, niin tääkin. Tääkin tehty. Tää on oikeesti makeas paikka, että jos täällä olisi yö, niin aika hyvät maisema. Jep. Mä en välillä tulee niitä tällaisia juhlamonumentteja, tota, mitä tekee tänne servulla. En vielä tiedä, etteikö mä tänne Halloweenin mitään. Ah niin, pitää tehdä kyllä joku autos. Tuo on se yksi risti kans tuolla, mikä nyt näkyy täältä näin. Tuolla vuoren päällä. Hmm? Niin se on kans tota... Mä en muista, mikä se ylös nousi, mutta joku helatorsta tätä vastaava, niin mä tein tuon risti helatorsta. Aa. Niin mä oon ihmetellyt, että miksei milloin toi ilmestyi. Täällä on taas hieno silta. Tosi hieno. On tää ihan. Että romahtaa hetkenä minne hyvänsä. No sekin voi olla. Tänne sä oot aloittanut, mutta sä et oo ikin tehnyt sitä loppuun, niin tuon Hessuboro Ranchin niin kuin se isompi versio. Täällä on jo vähän Hessuboroa kasvaa kuitenkin. Jep. Onko viimeistelisin sitten? Täällä on kylttejä niin kuin nyt sitten ihan hyvin. Täällä on maantiekylttejä. Paitsi tääkin justiinsa, tää kyllä vähän menee. Täällä on kuin toi, mikä tää on? Herra Simo. Se on toi koira. Toi ikkunasta tulos. Vartoitti kylä. Ja se on ollut tosi pitkään. No. Täällä kylässä. Eikö sen nimi pitäisi muuttaa Simon kyläksi tai jotain? Simon kylä. Se on oikea paikka. Sitten jatketaan... Missä päätiä menee? Tääkin oli minä päätiä, tää on aika tämmönen... Solmonen mesta. Jättää tänne näin.
Nyt tuo takan näkyy vielä tuota sairaala. Niin se on nyt tuolla. Eli vedettiin tämmönen pieni U-ympyrä tuolla sun puolella. Ja tässä on toi Forge, minkä on yksi ekoi rakennuksia tää servulla. Jotain sit laajennettu, täällä on tullut toimistotilat. Sitten tästä menee nyt Forgelta tämmönen junarata. Seurataan tätä tietä siinä vieressä vaan. No tää jatkaa. Tästä pitää hyppää tästä junaradan yli vaan. Tolle voisi tehdä jotain. Se oli ihan hieno se, mikä on siinä Severin talon lähellä, niin... Se silta. Siinä on silta ja sitten se on oikea alikulkutunneli tai ylikulku. Mikä se on? Ylikulkusilta, en mä tiedä. Nyt ollaan päästy tähän kolmeen rumaan rakennukseen. Nämä on tarkoituksena rumiin, nämä on siis meidän teurastamo. Täällä on paljon eläimiä. Niin. Yksi kana on karannu. Ei oo enää. Possuja ei oo ollenkaan. Tääkin on... Niinku sä oot laittanut kahteen pakkaan lehmiin. Mä ihmettelen sitä joskus, missä possut on. Tää pitäis olla kanoja ja lampaita. No. Tääkin on vaihdettu kyltti tohon noin. Ah niin, niin tästä päästä ne läpi, joo. Okei, tossa voisit merkata, että ne tiedät vähän paremmin kyllä. Täällä on, äijä oli jäänyt kesken tää, sä oot suunnitellut vissiin laajentamista. Ei, tossa vaan menee toi metrotunneli tossa. Aa, eikö niin. Totta. Tää vaan leijuu ennen tää, mut mä korisin senkin jossain vaiheessa. Näyttää vähän hassu. Niin, tässä ei ollut näitä. Näitä blokkeja ei ollut yhdessä kohtaa. Tännekin aika iso mesta rakennettu nyt. Täällä on joku toimistorakennus. Tuo menee kans toi vesitunneli, mikä menee sinne Severin talon viereen. Niin tosta, joo. Joo. Ja sinne ui. Sinne. Sitten on tommonen hieno laiva. Laiva siellä meillä. Mikäköhän tän nimi oli? Täällä oli mun mielestä mä nimesin tän. Olikohan tää joku Santa Maria. Eiks se lue se jossain keulassa? Takan lukee aina. Täällä ei oo mitään. Eikö siellä ole mukaan mitään siellä ylhäällä? Ei ois ruoria tai mitään. Mä ei ois yrittänyt täyttää sitä. Selkeä. Mä en oo ikin mennyt tonne sisälle. Sen jälkeen kun mä oon rakentanut. Mä en oo tajunnut, että siellä ei oo mitään sisällä. Ei kai siinä. Tää on aika... Niin. Ihan perus tämmönen. Niin tää oli makea, me tehtiin muutama näitä. Tuo niinku vesi valuu tolleen niinku viemäristä pois. Jep. Näihin on alkanut, onks näissä itestä alkanut kasvaa tai vai niin tolleen? Joihinkin alkoi. Johonkin näihin alkoi kasvaa ja sit mä laitoin niitä mun. Niin et sä olet niinku idean siitä? Joo. Se oli mun mielestä tää näin, mikä kasvaa tässä swampin vieressä, toi ruskea. Niinku nää on kaikki sitä swampin biomin kuitenkin. Niin. Ja sit tuolla on kans yksi tommonen ohitussilta. Ei tunneli. Ja... Sit täältä, kun tänne kun mennään. Eikö niin. Miten tänne Severin talolle pääsee sisään? Täältä. Ja tässä on Severi eli Sebetsyn talo. Twitch.tv kautta Sebetsy. Sebetsy ei nyt paljon kyllä pelaillut täällä servulla sen jälkeen, kun teki tän talo. Tää on makea kanssa. Tai siis tää on hieno näköinen, mutta onhan tää aika epäkäytännä toi juttu. Täällä valuu vähän vettä. Tää on makea. Tää näkee oikein hyvin ton mun paikka. Sitten täällä on timantit, mitkä mä lahjoitin. Lahjoitin Sebetsylle, niin laitettu hyvään käyttöön. Täällä pystyy nukkuu. Tää on jäänyt tosi keskeiseksi tää kämppä. Ai niin, mä laitin sille shulkerbottiin. Et mä toivoisin, että kaveri tulisi tänne jossain kohtaa takaisin, vaikka striimissä, ja tekisi tän valmiiksi. Tässä on portaat kans tänne ylös, mutta niihin ne pääsee. Siinä oli joku idea, minkä takia ei. Tässä on niinku ollut yritystä, mutta sitten yritys on loppunut. Tää pääsee nopeammin. No. Ei päästä nopeasti pois. Nyt päätään taas. Sitten jatketaan tästä. Tässä näkyy se silta, mistä me äsken puhuttiin. Niin. Matka jatkuu tänne päin. Tässä oli tää ylitys, minkä mä mainitsin. Niin. Tää on kyllä ihan... Täällä on taas, ollaan uudella kuningaskunnalla melkeinpä. Tuo näkyy hieno talo. Ei tää ole kuningaskunnalla, tää on tasavalta.
Republika Bolivarina de Raoni Hessula Palacio Amaira. Aimara. Älkää ryhtykö, en mä tiedä. Mikä tää on? Tää on 6 lippu kans. Mä tein vaan 2 lippua. Okay. Niin sit se vaan valitsi asemalla. Aa niin, et siinä aina. Ehkä tää on joku toinen alkuperäiskansien lippu. Tää on ihan makea sisustettu myöskin. Tai en tiedä, onko se on sisustettu, jos me ollaan ulkona. Mä tykkään tästä. Tää talo on mun mielestä niinku designilta. Oho, siellä on kaveri kans kyydissä. Talo on designilta tosi makea, mut sitten taas se väripaletti, minkä toi Luka, kenen talo tää on. Niin väripaletti, minkä Luka oli valinnut, niin oli aika järkyttävä, niin saadettiin vähän muuttaa sit sitä. Ja meillä on tosissaan toi, vähän jysähti, päällä toi tota, mikäs sen nimi on, sanois nyt, Game Rule, et ei räjähdä mikään koskaan. Mob Griefing on se rulen nimi. On niin ärsyttävä. Makeat tyynet muuten täällä. Sitten täällä on tosi makeat kaikki tommosia design-juttuja tehty, et sit on niinku hieno toi tota, keittiö. Tästäkin väristä mä en oikein tykkää, että siinä on käydä tuota. Oh, helvettä, täällä irtos joku. Joku taulu. Eiköhän siinä oli. Mäkin sain toisen taulun. Tää teki bugas. Mä olis ollut vaikka tossa. Mut siinä on toinen taulu. No. Eli taulut kyllä räjähtää silloin, kun creeper räjähtää. Mä unohdin sen. Täällä on tullut. Täällä on hieno. Mun on pitänyt tehdä kans jonnekin tällanen, mihin mä kerään näitä CD-tä. Sama. Mä en oikein keksinyt minne. Mä ajattelin tehdä sinne klubin seinälle. Mä tykkään tästä akvaarista kyllä. Se on ihan. Siellä on toi kala. Sitten on tosi makea toi. Tää on niinku oikeesti näin hyvin sisusta tälleen niinku moderniksi. Näihin pääsee istuun näihin. Tuota, tuunepä istuun. Mä tyyliin. Komfi. Olis tää vielä yläkerrassa tää? No, on täällä kai yläkerta vielä. Kyllä siellä on jotain. Ihan salaa. No, tää on vähän tyhjempi tää yläkerta. Täällä on vaan varastoja. Joo. No, no. Niin tääkin on niinku silleen ihan ullakko. Tässä on kyllä selkeästi panostettu. Se, missä me voitais käydä vielä, niin käydään siellä alhaalla. Tääkö on hieno. Muista se, missä on alhaalla mennä. Ei mitään. Ei oo mullakaan. Sinne oli joku salareitti. Tämä. Täältä. Tai tästä olikin. Aha, tää on vielä tehty vinestä tää tota tää. Siis mä en tajua ikin käyttäis vineä. Vai niin. Rip vain sovellus mun tälle by the way. Tää on siis, tää on niin hienosti sisustettu mun mielestä. Tämmösen mun on pitänyt rakentaa vaikka kuinka kauan itellekin jonnekin. Mun on ikin saanut aikaiseksi. Oikein tyyli. Katsotaan osaaks me nousta ylöstään. No niin, ja sit matka jatkuu. Täällä on joku jättänyt ovea auki kans, no niin. Mä jätin sen äsken, kun mä olin lähes poistunut. Aa, niin sä olit karkaamassa jo. Tässä näkyy, että tota, tää ympäröivä alue on Dalstadi yhä, mut sitten tästä alkaa taas toi, tuolta talosta, niin alkaa se Bolivarina. Itse asiassa alkaa periaatteessa niinku siitä, missä nää tolpat on, mihin... Niin. Onks mä jopa laittanut nää? Mä en muista enää. Tohon ei ole haluttu mitään isoa muuria rakentaa, se olisi ollut vähän tyhmän näköinen. Mennään täällä suon keskellä. Tuo näkyy jotain. Tällä hetkellä. Mitä? Ja tota, tää näkyy Päresuon kaatopaikkaa. Päresuon tää Suomesta. Tää kaatopaikka mun mielestä on sikamakki. Tää nyt pitäis rakentaa joku Pegen koti kyllä. Yks Spugevillager asuu tonne. Niin, Spugevillager. Ja Päresuon teollisuusalue on täällä ja varo liikenne. Eli kun meillä oli puufarmit oli aikaisemmin sen lähempänä keskustaa, sit me keksittiin, että kun tää on niin hirveän näköisiä nää tota sua... mikä se nimi on? Sua biomit omasta mielestä, niin sit me rakennettiin tällainen. Ja nyt tää on paljon isompi, täällä on paljon enemmän puita. Paljon siistimpi alue omasta mielestä. Jep. Koska nyt tää sopii tää suompi biomi, niin tää estetiikka tähän. Jep. Alueeseen. Tässä voi hakata noita puita vähän pienemmäksi. Itse asiassa täällä ihan päädystä voidaan näyttää vielä, niin täältä pääsee sitten takas tonne niin rantaa alueella. Ja meillä on tässä keskusta-alueella, tai ei keskusta, mutta Dalstadin alueella, niin on 3 tota,
Minesko suojelukohdatteli noidan mökkiä. Tää on numero 2/3. Okay, ei vittu, se noita on taas kadonnut. Jep. Katoin. Mulla on yritetty laittaa sinne koko ajan yksi noita kreatiivella, mutta sit se on häpi. Ja täällä on varastoalue. Tänne on ideana, että tänne tulisi sit puuta paljon, mutta kyllähän me odotetaan saada omaa talteen mieluummin. Jep. Ei se jää tonne paljon käyttöä. Ja sit sen jälkeen ois vuorossani sotalausutta. En mäkään tosa lausia, mutta La Chateau ehkä. La Chateau. Meren Chateau on kyllä. Täällä on tota... Nää periaatteessa niinku marjat, tossa poljetaan marjoja. Ja täällä on hienot viinitarhat. Tää on mun mielestä esteettisesti yksi hienompi alue täällä. Sitten tuolla on ihan törkeä makea. Toi tota... Niin... Kappeli tuo keskellä. Tästä alueesta mä tykkään tosi paljon. Ei enää paljon vaivaa tähän niin sisustamiseen. Ja sit tuolla on kans... Toi on omasta mielestä ihan niin Minecraft-tyyliseksi ihan hieno vuori, mutta onneksi tulee se päivitys, kun tota kattoo. Saadaan paremmat vuoret sit jatkossa. Mä ajattelin tossa kanssa on kunnon huippu. Niin. Tuota, vois kans sit korjailla jossain kohtaa, jos jaksais, mutta... Aika ei riitä ihan kaikkea. Tää on kyllä aika huikea. Huikea viritelmä, ai et. Tämähän on yksi kolmesta vai jopa neljästä välistä tää servo. Ja tästä huomaa, että Kalle on rakentanut tänne, koska Kallen rakennuksessa aina tää sama tyyli. Ja tosi avoin täältä sisältä. Mä oon unohtanut laittaa penkit tänne. Aa niin, totta. Tää on tekin ihan keske. Tää pitäis olla se, mistä pappi sanelee jotain, ja sit pitäis olla penkkejä, mutta... Ne on nyt jotenkin jäänyt. Ei ole sillä, että mulla on materiaalit siihen, kun ne pitää olla kvartsista ja sitä on nyt ihan hyvin tallessa. Niin, täällä ei mitään yläkertaa tai mitään. Joo, täällä ei ole mitään. No. Ei pääse mihinkään. Se on vähän jäänyt. Sitten tota... Täältä löytyy totta kai, kun näin, sun kappeli ja hieno. Hienot puitteet, ne pitää olla myös hautausmaa. Ja hautausmaa sopii hyvin taas sitten vampibiomille. Puuttuu lasit näistä. Tästä muuten, tähän oli tulossa yksi talo. Sä poistit sen suunnitelma siitä vaan. Mä voin olla, että ei tuu mitään. Ei oo lasia riittää. Tästäkin puuttuu portaat tästä. Älä nyt hautakiveen päälle. Oh, sori. Hautarauhan rikkominen tulee syyttää vielä. Jep. Täällä on ihan makee. Eiks tää krematoria? Joo. Se et sä saa tunnetun savupiiput tähän, siellä vaan nousee savua tosta keskeltä kattoa. Täällä on kappele. Täällä on sisustu. Tää on kyllä pieni. Siis tää kappele on ihan hieno, mutta tässäkin pitäis olla sit paikka sille, tiiätsä, hauta-arkulle. Se on nyt vaan tässä jossain tuonnettu tänne sivuun se arku. Mut kun se idea on siinä, että ihmiset näkee sen. Niin mä tiedän. No ei voi kaikki olla täydellistä. Tää on muuten, tää näkee vieläkin noin kaukana olevat. Rakennelmat on aika hieno. Tässä on Suomen, kun katsotaan FPS:ää katsoa, että mihin suunnassa on rakennettu ja mihin ei. Ja näihin, mun mielestä nää talot tuli sulle tyhjiä, mutta täällä on niinku periaatteessa, missä ne polttohaudutut on. Niin, kaikkihan ei Suomessakaan haudata niin käytännössä maahan, vaan ne on niinku tommosissa rakennuksissa. Tossa on se idea. Sitten käydään tuolla tota... Just noilla vuorilla vielä. Vuoret löytyy jotain aika makeeta vuorien takaa. Täällä on äijä jaksanut kyllä vääntää näitä kukkia tänne törkeämpää. Mä sanoin jo, mutta siis jos bone meal klikkaa näitä tuplakukkia, niin sä saat yhden tuplakukan lisää. Niin, niitä riittää sen takia tosi hyvin. On vähän kertynyt joo. Tänne Minecraft pro tip. Kuinka saada paljon kukkaa? Tuo toimisi oikeassa elämässä, niin kallios menisi paljon lujen. Siinä on taas tästä, tää on oikeasti yksi mun lemppari silloista. Mä tykkään tästä designista ja tää niinku paikka on mun mielestä tähän täydellinen sillä. Ja toi paikka on hieno, tämä tästä designista. Ja tää itse asiassa, jos käydään sillalla, niin täältä me nähdään tossa vielä yksi saari tyhjänä. Jos teillä tulee ehdotuksia, niin kertokaa mitä me rakennetaan siihen. Semmonenkin. Plussa. Aalsundin kylä.
Tääkin on oman lippuna. Joo. Yeah. Se on hieno se. Mikä on täällä mitään? Tää on ihan läppääkö tää junarata, mutta ei täällä ole mitään muuta. Täällä ei mun mielestä tää jatkunut mihinkään. Tää on niinku semmonen immersiivinen. Nää on ihan tosi, nää on niinku tosi oikeita, että se oikeesti ollut niinku isot tollaset reijät, niin mä oon tehnyt tän niiden ympärille. Niin, että se on niinku ihan luonnollista. Joo. Menee tämmönen makee reitti täällä. Mä tykkään tosi paljon tästä, mikä toi on toi biomi. Sä oot näkään lisännyt tänne, että se puita aika paljon tähän tien varrella. Koska ei tää luonnostaan oo spruse ollenkaan. Joo, varmaan. Mä en muista itse yhtään. Tässä täältä löytyy. Sitä reitti kyllä oikeesti makee. Tää on ihan kuin jossain Skyrimissä, kun tänne tulee. Alsundin kartana. Ja voin sanoa tästäkin, että ei kuule mobit spavnaille paljon katsoa tuohtojen määrää tuossa seinässä. Ei sitä, mä itse vähän niinku ite osaa kiinnittää yhtään huomioon tohon, niin niitä on vaan laitettu sillä lailla tätä. Kaikkialla. Tässä on niinku ihan hienosti näkyy, mutta täällä on kyllä vähän heikko sisustus, niin tässä ei aika mitään muuta katsottua. Niinku tänkin voi sisustaa, tää on siis tämmönen okay. Niinku starter base -tyyppinen ratkaisu. Kestään. Tässä muutenkaan huomaa aina, kun mä käännyn tuonne keskustaan. Tässä ervoi tykkää. FPS tippuu. Tästä on kyllä ihan kivat näköalat. Tästä tänne torniin päin. Tässä oli joku... Joo, tässä... Niin tonne puolelle tätä. Pitää mennä tästä joo. Alas. Ylös. Joo. Mä olen kämmenen tunneli vaan. Eikö toi, ei siellä kartan oo mistä ollut ite näitä käyttää, kun sotilaat, jos se menee tänne niinku... Ja sit täältä pystyy. Täältä muuten näkee täydellisesti ton sun kappelis kanssa. Niin muuten. Mä en oo itse en oo ite kattonut edes täältä näin. Meepä se ikkunan timäkin näin. Joo, sori. Tää on tosi hieno tää. Mä näkyy aina täältä näin. En mä edes tajunnut ite. On kyllä. Se on kyllä makea. On makea. Ja nyt tosissaan jatketaan matkaa sit. Nyt me ollaan käyty niin pohjoisessa ja idässä, niin jatketaan sen jälkeen tietty etelään. Meidän matkaa. Jotenkin... Aha, noniin. Oho! Mitäs sä oot mennyt tässä tekemään? Älä laita tällaista, ei tätä huomenna äsken. Tässä oli toinen. Ei niin, en mä tiedä mitä täytyy tässä. Mä tykkään niin paljon tämmöstä just niinku vuoristoreiteistä tommosista. Joo, tää on kyllä kiva. Tätä vois niinku vielä koristella vielä vähän lisää niin tästä. Siis kun tota ei näe tätä kartanoa mistään nyt, et siitä tulee sellanen... Wow-efekt, kun sä näet sen kaiken. Joo, siis kun se yllättää, että se tulee sieltä. Se onhan sika hieno. Näitä saman kylän läpi vaan, kun tästä toista reittiä vielä tehty. Jatketaan siitä etelään. Saadaan hyvä reitti aikaisin. Täältä päästään tänne hienolle... Hienolle niin tota... Kupliskorpi Aleksanterinjoen hakkausalueelle. Aleksanterinjoki on toi. Täällä on raivattu vähän puita. Hakkualue. Hakkausalue. Mitä mä sanoin? Sanoit hakkausalue. Kuulostaa sitä, että vaan hakataan jengi. Eikö tässä kyltis lue hakkausalue? Ei, kyllä se lukee hakkualue. Joo, ei mitään. Yes. No, tämä on tämmönen itä-helsinkiläinen puufarmi. Hakataan myös toisia. Ja sitten matka jatkuu tänne. Tästä pitäisi tehdä tie tähän näin. Mä en sano vielä aikaiseksi sitä. Tänne potilasta viikolta. Mikä tän nimi oli? Tää oli Oscar Base. Tää on nimi. Tää ei tää nyt... Tää on kuin Wandering Trader. Tää oli sille, tää on tunkeutu tänne. Spy. Oi, nyt nähäkäs mun kimppu. Täällä on joku tämmönen salainen ospäisyreitti. Tää on vähän tyhjäksi jäänyt kyllä. On noin. Mä en oikein keksinyt tänne sisällä mitään sieltä. Mä olen pitänyt miettiä, että mitä sotilas, niinku... Salaisen sotilastykikohdan niinku sisällä on, jos mä... Mitä siellä pitäisi olla? Tää on muuten, mä tykkään just tästä porttidesignista. Mun toi sama oli siellä, tein sinne Leevisaaren museolla. Tää reitti on yksi meidän pisimpiä polkuja. Mennään täältä tietä pitkin. Koko servulla.
laskettiin joku, että jos kävelisi päästä päähän kaikki nämä servujutut läpi, niin siinä menisi pelkästään puoli tuntia. Jotain sellaista. Et onneksi tässä voidaan vähän nopeuttaa kuitenkin. Tässä on ravine, eikä mitään aitoja. Tämä oli se ravine, mitä mä sanoin, että mä en unohda, että tässä on tää ääne. Tosi hieno. Tähän voisi kyllä tehdä jotain. Ja ei ole vielä oikein ehditty tänne. Tää rakennus ei oikein siirtynyt vielä. Tänne kaakkoa ei ole oikein saatu tehty mitään. Tästä puuttuu tietä. Täältä löytyy Zambo. Eli tämän meidän ison junglebion. Tää on törkeen kokoinen. Niin. Sen joku päämaja. Mikä on KSK? Keisarallinen Zambo siirto. Ai, tää on siirtokunta. Joo. Jaa. Keskekä meiningi. Äijä on ominut tänkin paikan. Näin on. Jos me täältä vähän eksytään reitiltä, mennään tänne päin. Nyt löytyy aika makea juttu täältä tän näköinen. Tähän oli Leevi yksi tyyppi, joka on saanut kahdesti vai kolmesti bännit tänne servulle. Nyt viimeisimmät oli pysyvät. Niin rakens... Mä en tiedä, että tekikö se mitään ikinä. Niin, no siitähän jäi vähän epäselväksi. Mutta tän se rakensi Kreativella. Alun perin tähän semmoisen ison monumentin. Ja siinä oli käytetty sellaisia blokkeja, mitkä oli vähän liian kalliita. Kalliita, että ne olisi ollut legit. Me päätettiin purkaa se kahdestaan ja sitten rakennettiin tähän. Näin. Tähän sitten tämän näköinen niin kuin raunio, että se kuitenkin olisi ollut täällä. Ja sitten tuo näkyy joku tommonen merkki ja sitten lippu. Tosta pääsee tonne päin, kun menee, niin Leevi Base, että se kuitenkin on vielä olemassa. Joo. Mutta on niin tismalleen sama design, mikä siinä oli. Joo, täysin sama niin kuin malli ja design. Vaihdettiin vaan blokit ja tehtiin sitten tommonen raunion näköinen. Toi on makea, kun se jää tonne piiloon. Sitä ei täältä tien puolesta oikein huomaa mihinkään suuntaan. Tässä on kyllä hauska. Tää on kuin ikivanha jää, niin siis metron piti joskus tulla tähän. Niin tässä ei oo pysäkkimanoa. Ei oo. Esimerkiksi mun mielestä se metrolinja kääntyy niinku 100 blokkia eteenpäin. Se kääntyy ihan tosta niinku tosta siirtokunnan majasta. Niinku tuolla kuitenkin on. Vasemmalle. Jep. Tänne asti ei oo vielä yltänyt. Mut siis tää tie tosiaan tää vaan jatkuu. Ja tuo näkyy tuota suoaluetta. Tuohon suolle olisi tarkoitus tehdä semmoinen tosi ison sivilisaation rauniot jossain kohtaa. Saa nyt nähdä, että ehdinkö me tehdä sitä ikinä edes. Mulla on niin paljon keskeeräisiä projekteja, niin kuin näköjään Kallellakin. Mm. Mulla on nyt munottu kokonaan, että luostari ei ole niin kuin valmis. Nyt tuolla edessä generoituu, toivotaan, että se generoitus vähän nopeammin. Niin jotain aika makeeta, nimittäin koko servun korkein. Vuori, ja kerrotaan kohta, kun päästään lähemmäs, niin tuosta vuoresta yksi hauska fakta. Ja tästä näkee ihan hyvin. Tää koko vuori on tehty Kreativella itse. Ja ihan vaan siitä, että mä halusin, että tuolla mun kuningaskunnalla, mikä on tuohon suuntaan, niin olisi hieno niin vuori backgroundi. Tässä kohtaa oli semmonen iso kuoppa, tässä oli pelkkää laakeita aluetta. Niistä mä päätin, että tuohon mä rakennan vuori. Ja mun piti alun perin suunnitella se, että se olisi ihan survivalilla tehty. Sitten mä tulin hulluksi ekan päivän aikana, ja sitten mä rakensin 2 viikkoa Kreativella. Korkean vuoren siihen. Kuului kyllä. Siihen vähän käsistä. Ja sitten me tehtiin tänne sisälle niin Creative Lair. Eli silloin kun tässä pelissä niin haluaa tulla suunnittelemaan ja rakentelemaan jotain, niin sitten voi tulla tänne, vaihtaa pelimoden Creativelle, katsoa, että tuleeko siitä omasta suunnittelemasta jutusta makea. Ja sitten kun lähtee, niin vaihtaa takaisin toivottavasti. Siinä tää läppä, toi hissi, mitä mä äsken koitin tehdä, niin mä laitoin siihen läpältä, että se kuplisgorp hissi patent painting. Se ei toimi ollenkaan, se vaan tuolla sykkii tosiaan turraa. Se olisi niinku mun vika vai? Mistä tää saa virraa? Tuossa on toi... ihmeet toi pyörivä juttu tossa. Niin on repeateri. Joo, mutta tollanen hissi pitäisi tehdä jonnekin, mikä niinku, jos se nyt toimisi, niin se olisi ihan hieno. Jos ton saa toimia, niin sit tulisi oikeesti sika makea. Sä oot yrittänyt rakentaa helikopteria kans tänne. Toi helikopteri on kyllä.
Tää näkyy, mä oon yrittänyt vähän sommitella, että mitkä olisi makeimmat blokit käyttää tohon mun taloihin, tohon mun kylään ja kaupunkiin, mitä mä oon rakentamassa. Sitten mä oon kans savupiippuja suunnitellut täällä. Varastoja. Tää varasto on ikin toteutunut. Ja tää on melkein yksi yhteen pää tehty. Mikä on se mun linnan sisälleva. Se on oikeesti tää jees sen sikan siinä suunnittelussa. Ne oli vähän helpompi rakentaa näin monimutkainen rakennelma turvivalilla, kun sen oli täältä päässyt suunnittelemaan eka kreativella. Mikä tää on? Tää keskimmäinen. Tää oli se, mitä mä suunnittelin sen mun katedraalin sitä keskiosaa. Niin, okei. Okay. Siitä ei tullut kyllä yhtä saman näköinen. Nyt mä oon suunnittanut jotain rataa. Ei. Kun mä ajattelin tässä F1-radan sinne vuoksi. Se tulisi tosta näin. Jos se onnistuu, niin siitä tulisi kyllä makea. Moi, sit lähdetään kierrosta. Toskin tosissaan iski vähän psykoosit tossa vuoren kohdalla. Siitä tuli itseasiassa pienempi, mitä mä halusin. Mut suoraan sanottu vähän loppumotivaatio noihin palikoiden laittamiseen. Ja omasta mielestä näyttää myös kartasta ylhäältä kerrottuna niin parhaimmalta. Se lumi on jotenkin aidomman näköistä siinä. Eikä ole semmonen iso lumipeite vaan. Mä silleen, että sitä on vähän ripoteltu enemmän. Täälläkin on makea. Makea kuoppa menee. Ihan makea. Tuollainen meni alunperkäys niin ihan niin kuin naturaalisti toi vesi tonne alastolla tuolta jostain. Mut sitä kyllä vähän muokattiin vielä suunnilleen. Joo, siis mä tein sitä vähän korkeammalla lisäsin. Ja silleen, että on vähän isompi toi joki siinä, kun se valuu sinne. Tää on saman kokoinen. Ja sit mä lisäsin siihen tää aida. Se näyttäisi vähän tulleen makeammalta. Sitten mihin täältä pääsee? Eskon Bravo. Täällä on aika makea reitti. Nää mä tykkään muuten näistä valoista, mikä se on. Joo, ne on kans tuolla alhaalla samat. Vuorihan näkyy tuolla, mut aika lähellä. Visitor Center, no niin. Saa gift shoppia jossain. Ei oo kyllä. Mä en tiedä mitä sä teet tää niinku. Vaan päästään pöytään istumaan. Mihin tästä pääsee alas? Toi menee sinne metroasemalle. Aa, niin. Ja tästä pääsee tänne niinku ite paikkaan sit. Täällä on. Tuo päädys on itse asiassa sun suunnittelema torni. Niin, no on tää kyllä vähän erinäköinen. Ja sit tän kupolin sisällä tää on ihan sikamakea. Pääseekö tästä sinne alas? Ei, se on vaan säilynyt. No, tää on tyhjä. Tässä näkyy kans toi satelliitti. Tää on nyt vähän tyhmä angle tolle satelliitti. Se on varmaan näkyy sitä toisesta kuulua. Ei se haittaa, se on hyvä. Tää on kyllä aika viimeisempää. Toi on sikamakea design. Täältä pääsee tänne alas. Täällä on nyt samoja lamppuja. Tää minä ja Luka rakennettiin yhdessä. Niinku te hakkas tätä vaikka kuinka paljon silloin. Joo. Yeah. Tuolla on kompassia käytetty niinku... Mä... Tällainen pieni kuoppa kaverit kaivanu. Ihan pieni. Teitte tätä kanssa. Te rakensitte tätä samaan aikaan, kun mä rakensin sitä vuorta silloin. Joo. Yeah. Me about samaan aikaan valmis, se oli makea. Tää on siis tehty vissi ihan survivali kyllä. Joo. Yeah. Sen takia te hakkas tätä aika kauan maan alla. Tää on ihan läppä. Classroom. Ah, niin se on niinku... Se on toinen niinku maa ja toinen kuu. Tyyli. Itse mä en oo nähnyt tätä ikinä. Täällä näet huoneet riittää. Tästä näkään näkee jo vähän tak rakettia. Kaikki nää huoneetkin vielä nimetti. Niinku teet sä tuolla ei oikea nimillä. Mulla hikoili näet ihan sikakauan näet huoneiden nimi. Äijä ettinyt NASA jotain. Kivuja läpi. Kattonut parit kuulento dokkerit ja muut. Siltä aika alas menee. Mun mielestä mä menen ihan 12. Natalkin oli joku oikea, tiiätsä, sellainen niinku... Hyvä. Täällä on vaan tällasii niinku tehtaita, millä sä rakennat osia tohon. Tai korjaat, tai maintenance, tai jotain. Joo, täällä on kaksi kavereita. Tässä näkyy tätä rakettia.
Joo. Ne kupolit oli ylhäällä just se, mikä näkyy siinä. Mä oon päällä. Tota, niin. Kaverit rakensi tämmösen pienehkö. Siellä on ihan hieno design, että tässä on täysin niin kuin nää suljettu nää nyt tää A4. Ja ton ylhäällä pitäis lukea A3. Missä lukee? Sitten, mut sit tää yksi ovi on auki tässä näin. Ja sit jos kun niin tää lähtee, niin sit tää ovi sulkee tavallaan tästä. Sillä on immersiivisesti. Aha, en mä tajunnut, että tässä on. Mistä tossa on joku raketti, mitä korjataan? Tässä on kyllä, tässä voidaan puhua kyllä psykooseista. Lievä. Lievä psykoosti isken. Päästä ikinä ulostaa tänä. Niin. Sitten tota, täältä pääsee tänne. Niin. Tota. Tossa on sit vielä toi. Ei kun täältä pääsee tänne satelliitti. Satelliitti uudestaan. Sitten täällä on tää training grounds sotilaa. Joo. Ja juoksurataa ja ammuntarataa. Ja. Käydään me tuo. Skipataan se tällä kertaa. Tän jälkeen olisi tarkoitus... Tarkoitus jatkaa tätä kierrosta. Päästä me täältä jotenkin törkeästi oikastuun. Tää näkyy paljon noita taloja ja muita. Nyt muuri on rakennettu kyllä aika kauan, mutta nyt mä oon aika tyytyväinen siihen, että miten ne menee. On sopivassa kohtaa. Katsotaan toi alue tuot sisältä ihan vikana. Nyt täällä on se toinen Hessuboro Ranchi. Tää on nyt, mä oon uudistanut ton talon vähän tyylikkäämmäksi. Siinä on vähän enemmän designia. Siis mä tykkään tästä, että tää tie niinku seuraa tätä muuria tai sitten toista päin. Menee tossa. Täältä. Tuolla oli se Secret Base, sori spoilaamisesta. Täältä päästään sitten tänne niin pidemmälle. Ja kyliä kyllä riittää aika järkyttävän paljon. Malmi tässä myös tulee puhti alapäkkään tässä oikein. Sun nimi. Joo. Tässä on kuin hieno muistomerkki. Postissa on tullut Hessuboro tupakka. Elkee. Tää on vähän hasardin reitti kyllä. Jep. Ikään kuin tää on niinku maantie, mut tuolla näkyy kans tuolla vasemmalla nyt korpeja, eli niinku piikkilankaa. Tonne sotilasalueelle. Niin, tosta niinku pääsee oikaisen sinne. Tämähän muuri on kans korotettu, tai anteeksi vuori tosta noin, et sen alun perin sinne näki aika hyvin. Mä haluaisin, että se peittää niinku melkein kaiken mitä siellä. Se on vähän salasempi se sotilastukikohti. Ainoa, että tosta välistä näkee ihan pikku. Ja jostain näistä välistä niin sen tota, sen tornin siellä. Ja tässä on, kato tuo näkyy, kato nopea alas, tässä näkyy vielä pala tuota alkuperätietä. Aha, niin, siis, niin, aivan, kun se tiehän meni alun perin tuolla pohjalla. Joo. Sitten me nostettiin sit, se tähän, kun me haluttiin laittaa vettä sinne. Joo. Ja siis kaikki tää vesi on lisätty sinne. Siihenkin iski vähän psykoosi. Se on sellaista, se on sellaista. Ja eikö siellä mitään huomaa just kanssa tässä, mutta siis mulla on yhdistetty täällä. Tää joki yhdistyy nyt niinku merestä mereen. Mm. Eikä siellä talon perin tässä ole jotain 5 eri jokia. Mut sit me ollaan niinku yhdistetty ne. Jep, et se on niinku semmonen yhtenäinen nykyään. Tässä on kanssa, sä oot laajentanut tätä tietä. Tän on tarkoitus olla pieni. Joo, mä ajattelin, että se maantie niinku nyt menee lentokentälle, mut vähän ei, karahti sovi. Tohon tota... Siihen kun sä menet lentokentälle, tietysti tota... Just sitä hemmetin tota... laaksoreittiä pitkin tai sitä kanjonia pitkin, niin no. Tää oli vähän turha laajata tätä. Kotkan tunturi. Täällä on kato ihan sisustettu kaikki. Tää on kyllä hieno. Mä oon aika tyytyväinen tähän. Vasemmalla tuon vuorolla on niitä sen eläimiä. Ei. Tästä on aika makeat maisemat kanssa tästä ylhäältä. On kyllä. Tässä näkyy hienosti tää laakse, mihin tää tulee. Ja nää tiet olis nyt hienon näköiset. Nää on vähän paremmat nää tiet kyllä. En mä tiiä. Kyllä tässä on vielä tehtävää. Tässä mä oon merkannut tolla tikulla ravinen. Se on ainakin hieno. Itse asiassa me ollaan käyty kyllä tuolla, ei käydä siellä enää. Tää flashbackit ollaan käyty. Sitten ois vaan yks homma täällä ihan tien päädyssä. Saavutaan Koivusaari. Päästään niin etelään kuin etelä menee. Niin.
Se on hauska, että Koivusaari, siis on toi, mikä on tossa. No, missä on paljon koivuja, eli se on Koivusaari. Mutta tää on silti Koivusaari. Koivusaari varasto. Joo. Tää on niinku nyt uusin talo, että tyyli täällä serverillä, että... Täällä on se niinku oikeemmin. Jos nyt ollaan niinku rehellisiä, niin mehän olisi kannattanut tällaisella alueella rakentaa alun perinkin tuo meidän keskusta. Se on vähän helpompi. Niin, eikä niin, että tämän... joutuu raivaa kaiken pois ja sitten laajentaa sitä niin, että laajentaa veden päälle. Oltaisi ehkä päästy vähän helpommalla. Niin ja tähän on näköjään aloitettu nyt siltaan, mutta... Joo. Joka alkutekijöissä on 5 palikkaa saanut alas. No, se on sellaista. Jep. Tässä ei ikinä ennen ollut, mitä, ei ollut mitään siltaa ennen tässä mitään. Niin ei, ei missään. Toivottavasti mulla on kuva siitä. Niin tyhmää, että se vetää tosta sillan suoraan tonne. Tätä. Mulla ei välttämättä kyllä ole kuvaa siitä sillasta. Päästä ehkä helpolla. Nyt on tää. Ehkä isoin megaprojekti serverille. Niinku, mikä on nyt aktiivinen on tää. Oho, niin sä oot saanut tän tehty. Onks tää konkreteja? Joo. Mitä sä oot saanut näin paljon konkreteja? Se on toi Gravelhills biome ja desert. Mä voin käydä aavikolla kattelee sitä hakattua sandia. No joo, mäkin sitä aika paljon. Tänne näkee tuon vuore, Kela. Mä en näe mitään. Tuossa tähän on tulee... vanha logo. HVA vai? Mut se, joo, mutta se on nyt... Sit tulee DWA. Dahlstad World Airlines. Mut eihän tää Dahlstadia enää nähnykään. Tää on näin kaukana. Ei niin, mutta se on silti, että se mukaan nimeltä. Onks tää niinku sama kuin Helsinki-Vantaa, se on sijaitsee vaan Vantaalla? Niin. Tää on niinku aika törkeä, niin se tää on tyyli isoin rakennusprojekti kuin servulla. Jep. Siis mulla menee joku 10,000 blokkia pelkästään tääkin. Kiitorotaan, niin. Tätä vois kutsua pienimuotoiseksi psykoosiksi kyllä, että tota... Eihän siinä muu auta. Sä sanoit, että täällä menee metro muuten johonkin. Joo, mutta tota... Missä metro? Tekin on? Tästä ei tapahtu pieni kömmärs, mä unohdin kokonaan täällä, että mä sanoin, että se metro. Piti laittaa monen metron, tiiätsä, niinku ne... raiteet enää, mutta tota... Joo. Täällä on nyt metro ilman raiteita, eli mä päästän käveleen tunnelin siis. Mutta tää tosiaan se kääntyy tuolla kohtaa. Ja sit se tulee niinku tonne ihan terminaali. Tässä on nyt niinku terminaali ykkösen ja terminaali kakkosen. Niinku mä mietin just, eikä nyt näin pitkälle tarvitse mennä. Mihin, mistä mä mennään alas? Se helvetissä se metro menee. Hetkinen. Mulla ei ole pienetäkään havaintoa siihen. Nyt et sano, että se on tuolla toisessa päässä. Ei se siellä toisessa päässä ole. Mulla ei ole mitään ideaa, missä päässä. Tuolla näyttäisi olevan. Joo, tässä. Siellä, no niin. Löydät sä mut? Joo. Meinas hävitä. Niin, eihän täällä tosissaan raidetta ole. Että. Ei muuta kuin hyppimään vaan, eiks niin? Se on hyppimällä vaan mennään. Hyppi. Tää on keskiaikainen metro. Onks täs... On 2-3 minizombia, Miika sun perässä. 3 minizombia. 3? Mä näen 2 vaan. Mä oon yksi se munkin. Ui helvetti, mulla ei mitään asetta. Vähän jännittävää tähän kierrokseen. Oi vittu, mä kuolen oikeesti. Älä jaksa. Hei, älä jaksa. Mihin helvettiin mä spawnasin? Noni. Mennään, kumpaan suuntaan meidän pitää mennä? Tänne päin. Ootsä varma? Joo, on. Mä oon koko ajan katsonut saman suuntaan. Joo, mä menin äsken tästä tuohon. Tää on tyyli valinta ottaa ne armorit pois päältä, niin se kyllä ui! Tää on vielä niin sen takia mä kuolin niin nopea. Oi, mitä tulee samat uudestaan? Miks näitä on näin maa paljon? No nyt mennään. Ja neljä, tulee lisää vielä. Tulee lisää vielä. Tää on vaarallista. Onko henkivakuutus kunnossa? Ei kyllä. Tää on metron ratatyöntekijöiden arkea, kun ne on... Räjähtäkäyt. Varo. Siinä on 2! Mujoksi vaan ohi. Missä pysäkin me nyt ollaan? Täällä ei lue. Se on kellotorni auki, oli se panon. Niin. Eli joo, eli sit tää on oikee. Noni, teiku ylös.
Nähän voi mennä myydä hyvällä hinnalla jollakin villalla. Tää on huskea kuulta. No niin. Tänne tulee meidän iso Raunio kaupunki myös. Koska Panu on päättänyt, että hän ei enää pelaa tällä servulla, mutta nyt me ollaan tosissaan Panu valtakunnassa. Oliko se finaali? Finaalinen päätös. Se oli aika lailla jo. Ja sinänsä vähän harmi, mutta sinänsä kanssakin, että tää oli niinku ensimmäinen rakennus. Ja hän alkoi rakentaa tässä skaalassa, niin kyllähän sen ties mitä siinä käy, eihän se nyt ikinä tuu silloin valmiiksi. Saattaa kärähtää. Mä oon ite mestari asioiden, jotka ei valmistu. Niin, asioissa, joo, jotka tiedä. Ei valmistu. Niin. Ja sit täällä on näin iso linna, kato kun tää oven koko. Ja sit tää onkaan hieno tää, kun tulee dirt-blokeilla sisään. No ei saa dissata, on tää oikeesti hieno, erittäin hieno juttu. Mm-hmm. Se on kans hieno, tossa olisi tullut hieno tosta niinku, mistä näkyy nyt toi Wood viritelmä tuolla oikealla. Niin. Pitäisikö olla tosi hieno. Samahan niinku Skyrimin Dragon's Reach. Siitä mun mielestä mä ymmärsin, että sä olin saanut niinku inspiraatiota tosta Skyrimistä tästä. Tääkin on vielä ihan hieno, tääkin on tehty valmiin. Tää me voitais jättää kyllä tää sisusta tänne näköiseksi. Tai tehdä loppuun kokonaan. En tiedä. Mun mielestä tää on paljon hienompi, jos me räjäydetään tosta ulkopuolelta. Ala korkealle siirrytään. Nice. Mitäköhän täällä yle? Ihan ylhäällä. Tää on tehty loppuun sitten. Eiku kyllä sen... Tää oli hienot maisemat ainakin. Tää on aika mielenkiintoisen näköinen reitti. Mihin on sitten? No sitten mä pääsin... Oi no niin, täällä on lisää. Pääsee tästä, pääsee tänne katolle. No niin. Tuuppa tänne. Oi vitsi, mä oho. Joo. Täällä on vaikka kuinka paljon tilaa rakentaa vaikka ja mitä. Tohon kato, tossa mä näen heti isot peltoalueet. Tää voisi tehdä loppua. No voisi tehdä kyllä. Mut sen suon voisi aloittaa tosta vähän isommin, jos mä aletaan tää tehdä rauniaksi. Mm. Tästä sais oikeesti makea raunia. Ai vitsi. Ja sit tossa tosissaan toi on vielä vanhalla tuota värillä. Siinä kohtaa kun Panu kävi ekan kerran Netherissä päätti, se tekee tän värisen katon. Mä tykkään tästä katon väristä ihan sikan kyllä. Joo, se on niinku ainut tyyli. Ei oo se perus cobblestone. Saatan itse syyllistää siihen aika vahvasti. Sitten samoin nämä tiet, kun tässä on käärätty sekaisin vähän kaikki väreen, se on hieno. Semmonen. Sitten meidän matka jatkuu taas tähän suuntaan. Täälläkin on lisää hienoja siltoja. Sillat on pelin suola. Tuntuu olevan myös katedraali. Eikö vaan? Tää on ihan hieno silta. Tää on mun mielestä koko... Tää on ihan sika hieno. Tästä tykkää. Mun on pitänyt vaikka kuinka kauan rakentaa tällainen, mutta mä en ole löytänyt paikkaa, mihin tehdä tollanen. Jep. No. Tohon myös käsit, että jos johonkin tulee tollanen, niin se on tohon. Mm. Siis kun tää on nyt tehty kunnolla tää tie tästä kappali. Tätähän ei ollut viimeksi, vai oliko? Oli. Kyllä mä muistan. Mä käytin tuolla ylhäällä kanssa. Niin. Tässä ei ole mitään katsottavaa uudestaan. Olihan se hieno. Kyllä näet niinku massiivisia rakennelmia, kun on aikaa ja jaksaa tehdä. Siinä se nyt on uudestaan, jos täällä on. Vähintään edestä, niin. Kyllä me ollaan käyty kans siellä koripalloareena ainakin. Ollaanko? Mä oon ihan varma, että mä oon käyty siellä. Ei, se on mun listalla ainakaan. Eihän se sinänsä ole mitään väliä. Tää on nyt mikä siis, täällä on tää kella. Joo, täällä on kellari. Kellari. Mennään sinne. Joo. Täällä on näitä niinku viinipaa juttuja. Säilytyslohja muutenkin ja kirjoja. Tuo on kyllä makea. Mut me yritetään silti mennä siis kuitenkin sen Koriskentä ohi. Niin. On. Niin. Tässä tää on hieno. Yksi talo, servo uusimpia taloja. Tässä oli aika helvetin ruma talo, sori Rasse. Ja sitten
Kalle suuttu ja rakensi sen maasta. Räjäytti sen meneen ja rakensi uuden. Vähän siistimpi. Tykkään tuota blokkivalikoimista kanssa. Ja sit tähän on, tässä oli aikaisemmin ne tuota puufarmit. Ne oli vähän tyhmässä sijainnissa, ne ei ollut kauhean immersiiviset. Nythän on siirretty sinne parempaan paikkaan, vähän paremman näköisinä. Ja tähän tulee niin oopperatalo. Ja rakennuttaja tottakai minä, eli Kupliskorp. Ja oopperatalosta siinä mulla on tosi makea design suunnitelma. Tästä näkyy vielä tää Kelmonlinna, tai uusi Kelmonlinna näyttää. Se on vähän muuttunut. Niin tää alue. Siellä on uutta taloa. Tästä lähtee kans farmit ja muut keskustasta pois. Mun siihenkin aika hyvä suunnitelma. Toi on aika hävyttävän korkea toi sun kappelissa. Näköisesti viimeisessä servun esittelyvideossa sitten. Niin. Ollaan valmiita kaikessa. Varmasti. Valmiita. Update. Tulee uusi update. Tulee joku, en tiedä mikä update, niin kun ollaan valmiita tänkö. Cave update 1.17. Silloin olisi tarkoitus tehdä uusi servu. Kyllä siitä seuraa. Tästä alkaa keskusta. Se hieno. Ai niin, meinas unohtuu. Tää on niin massiivinen rakennelma, mutta meinas melkein unohtuu. Meillä on täällä Petrohes. Sitä niinku Petronas. Joo. Petrohes. Se on tos hienosti laitettu tohon seinään kiinni. Tänne on tulossa massiivinen öljyjalostamo. Jep. Tää on kyllä aika hävyttömän kokonaan. Nää vuodet on kaikki niinku suunnitteluplakkeet. Ne ei jää tänne. Mikä tää piirtää ulkoviivat kreativella tolla huulilla ja sit sen jälkeen poistetaan ne. Sitä mukaan kun aletaan rakentaa survivalli siihen tilalle. Jep. Se on hyvä, niin sit ei tyyli jää sitä, et ei niinku jätä vahingossakaan niitä blokkeja sit niinku. Nyt ei tuu sitä laittanut kreativella. Eikä tuu sitä vitutusta, et jos sä et ole suunnitellut tarpeeksi, sit se menee vituiksi. Esimerkiksi niinku mun linnassa. Jep. Et jos ei suunnittele tarpeeksi, niin huono lopputulos tulee. Tiedän sen aika hyvin. Tuneesta syystä. Tässä on muuten viime Halloweeni tehty. Varmaan näytettiin, mutta tässä on toi vanha tai niinku toinen hautausmaa. Kirkonmäki. Halloween 2019, siellä lukeekin itse. Jep. Päätönkana. Tossa saarella oli alun perin se, mihin Leevi vangittiin ensimmäinen kertaa. Ah niin, sekä toi rakennus. Vanha vankilasaari tuhoutui Leevin suuressa paossa. Sit se räjäytti TNT koko matkan ylös sieltä. Ja sit on tullut sellanen jäätävä kolo tohon saarelle. Sit sen jälkeen rakennettiin se Pizarro Islandin vankilasaari. Niin se mikä oli siellä. Kaukana, joo. Joo. Jos voi käydä varmaan testallaan. Mä en muista, käytiinkö me täällä viimeksi ne. Mä sanoin, että kyllä mä käytin. Kyllä mä selitin noista noist korispalveluista sitä, että ne on pelaajien päitä. Tottapa se. Ei, tosta ei mahtunut. Mä olen lihava. Ei päästä täältäkään. Mä yritin oikeasti. Täällä tarkennut ihan päihelvet. Mä onkaan sahistaa, mutta loppuu leipä. Leipä on lopussa. Tässä on kans MacPeg. Ah, niin. Tää pitäis olla tuolla kentän sisällä. Ei siinä mahtunut mitään. Joo. Tässä on kans suunnitelma tossa Tähänkin on tulossa joku hemmeti iso toimistorakennus. Ei, tässä on kolme kerrosta pitkä. Korkea. Joo. Tässä vaihtuu taas. Tässä loppuu toi Hessulan alueen tieverkosto joku. Tässä huomaa, että tästä alkaa niinku taas sitten eri vuosisataa. Jep. Tossa ollaan vielä 2000-luvulla ja nyt sit sen jälkeen ollaan taas jossain 1700-1800-luvulla. Joo. 1700 varmaan. Siellä on pikkusen lagaa, mutta todella hieno laiva. Mikä on sit taas varis tehnyt. Mulla kyllä ei enää mitään. Ai vielä. Tää lukeeks tässä jotain? Miikon pajama ja onks tää pajaa täällä sisään? Ei se ole. Mun piti sisustaa tää, jos se jäi. Tähän piti tulla pieni farmi. Samalla kuin siellä Kotkan tunturissa. Tää on siis täysin identtinen rakennus, vähän eri blokeilla vaan.
Tää on kyllä hieno. Tää on kyllä tuon iso tatti tuolla vasemmalla. Tattimetsä. Tähän kans, mä tykkään tästä tiestä. Mun mielestä kai tästä pitkät tiet on niinku parhaat täällä serverillä. Joo, siis tää tie, mä sain aika paljon raivaa tästä tilaa, että mä sain tästä tämmösen samalla niinku siistin näköisen. Joku teki tähän helvetin iso tila ja tuo menee tommonen kanava, mistä pääsee tuonne tuota satamaa. Täällä on kans loppunut noi tota blokit, et saatais toi valastuu hyvin. Eikä treijät jätetty. Sitten täällä on nää tota värikkäät lampaat. Näitä käytettiin näitä värejä johonkin, mä muista aina. Rotuerotellut lampaat. Niin. Ei mene sekänsä. Värisokeilla vois vaikeet. Ja tässä on kans tää vitun kämänen Nether-portal. Tää on, mä... Tää on kyllä niinku rumin portaali koko servus. Niinku, ei se, että niinku, se on hyvä, että voi rakentaa niinku 8 palikalla. Tai 12 palikalla, mutta sä et rakenna 11 palikalla Nether-portalia. Et sä laita se, et sä tee noin. Toi on niinku joku ultimaattisen psykopaatin Nether-portalia. Tässä on mun tekemä aloitustalo Varikselle. Varis ei jaksanut tehdä aloitustaloa, kun se aloitti heti sen tota, laivan tekemisen. No onko sillä laivan niin, muuten nimeä? Tai Varikselle aloitustalo. Tänne jäi vettä alle, niin ei kerrota kellekään. Sen takia tässä on tällaiset. Mä haluaisin, että siellä pysyy vesi. Mun mielestä tää on hieno talo. Otetaan kaksi laivaa. Kaksi vai täältä. Kolme kerrosta. Yksi kerros näköjään. Täällä ylhäällä. Miksei tää keskellä tää sänky? Ei. Aris. Missä tää sänky? Älä tuu kattoo, sulle tulee paha mieli. Mä haluan nähdä tän kyllä. Mä nuikin toinen, että täällä on yläkertaisesti tällaisen. Aika seesti tällainen matto. Niin, et siis tässä on periaatteessa tohon saanut vielä ullakkokerroksenkin, sen takia mä tein tästä näin korkea. Mut sitten Varis päätti, että hän rakentaa kaiken maan alle, niin... Mut plussana hänelle, niin tää on tyylikkäästi sisustettu maan alta. Et nää on pelkkää puuseinää. Ja. Täällä on uunit. Mut kun näin miten se uuneillekin tietysti, kun näille pitää rakentaa joku oman talon syliin näille. Niin, se olisi paljon hienompi. Täällä on kanalakin voisi olla tuo maan pinnalla. Jep. Tässä olisi niinku 5 eri rakennusta kaikista. Se olisi ihan hieno. Ei kelvannu. Täältä menee sitten tunneli tälle hienosti. Tälle käy omaa rakennusta tehty. Ei kun ne laivat on tietenkin tuolla toisella puolella ehkä toivottavasti. Niin mun mielestä ne on siellä. Tässä on tätä uutta tota makeasta. Liekkii. Tässä on aika massiivinen sisäänkäynti verrattuna, että täällä ei ole vielä mitään. Toivotaan, että sitten kun tää linna tehdään valmiiksi, niin tästä tulee hienompi. On täällä jotain siellä. Eikö se ulkopuolella ei? Niin. Tuo on nykyään laiva noita pyrstöjä. No laiva on servon yksi korkeampi. Ai niin, täällä on kappeli kuitenkin sisustettu. No joo. Seinät vaan puuttuu vielä. Niihin pitää hattaa jotain. Täällä on tosi hieno. Tosi hieno. Katto on makea. Seinät vois kyllä koristaa. Onks täällä on se hieno rakennus? Joo. Tää on siis... Tää tunnelma on sekä sikamakea. Tää pohjalla oleva, tää on hieno. Tyylikkäästi näitä... Oho. Näitä chestit tästä tota. Nää on vähän pilaa, nää kaks kyllä. Siinä on vähän hakattu kultaa kans kyllä. Tää on tosi hieno näköinen. Mut sitten kun tuli se Nether-päivitys, tajuttiin, että kulta on yhtäkkiä tosi arvokasta, niin voin sanoa, että Varist varmaan vituttaa. Minä tänne ylös. Ai, tästä pääsee vielä ylös. Mä tykkään tikkaista. Nyt hypätään täällä itseasiassa katolla ihan. Tää on itseasiassa mielenkiintoinen materiaalivalikoima. Tuot lähtee toi ihme... Mulla on mieleen villi länsi tosta biomista. Jep. Meidän piti tehdä katsotuksessa villiläinsi kylä jonnekin tälle mesalle niin, tai... Siellä itse asiassa on yksi villager-kylä. Tervisi just sieltä. Tää on aika jäätävä massiiviset kans nää alueet tässä, mitä on tehty. Toi laiva. Toi laivan yksi design-element, mistä mä tykkään, on noi tossa edessä olevat. Käytännössä... Noi nyt on lasipalikat, mutta ne on simuloi niinku veden sitä pärskiytymistä. Rantaan. Niin. Se on hieno. Tämä on muutenkin hieno laiva. Keula. Noi... Toi skaalaa kaikki koristelut on kyllä hieno. Mikä hieno. Oi... Löit sä mua? Ei, se on joku zombi.
Tässä on kans nykyään portaat. Joo, me pyydettiin. Niin ja sit tässä on niinku noin mustat on periaatteessa kanuunoita. Tässä pelissä ei oikeesti oo mitään hyvää blokkia, mikä jumala olisikaan kanuuna. Nää on nyt aika lähellä. Tää on huonosti sisustettu, mutta kuitenkin sisustettu. Se on parempi kuin mitä meillä on näin väliä. Mä tykkään näistä tuista. Ja mä annan vähän palautetta, että miksi nää on kahdenkorkuiset nää alustat, ne nyt ei oo enää, ne on korjattu. Tuolla kapteeni hytti on muuten tyhjä. Tää vois kyllä sisustaa oikeesti. Ja sit täällä on tämmösiä kiviuuneja. Täällä on alhaalla. Täällä kuljetetaan tavaraa. Tänkin sais sisustettu ihan törkeen makeaksi. Tää pyytää varista tekemään tää loppuun. Täällä on nää kapteeni. Siellä oli jotain. Tää on taas viitti, tää on tyhjä. Tässä pitäis olla joku kolmoispäti tässä kohtaa. Ei, tässä on se niinku pöytä. Kapteenilla. Tosi hieno. Mä tänne ylös. Vielä kerran. Oho, mitä? Aha, niin, aha. Eiku, täällä on näinkin iso tila vielä kans. Oho. Täällä on ihan törkeästi tilaa, täällä on vielä yksi kerros. No, mä menin tänne mastoon itse. Tännehän vois olla ihan mitä. Ai, ei oo muuten ruoriakaan tehty tällä laivalla. Eihän tää on valmis. Eihän tää on valmista nähnytkään. Mäkin tuun sinne keskimastoon. Keskimasto on vissiinkin se korkea. Joo, tää näkyy koko tää ympäröivä alue niinku. Tää linna näkyy ihan hienosti. Jos olisi korkean paikan kammo, niin ei kyllä haluaisi tämmöiselle laivalle tulla. Tää on kyllä hienosti paikasta tää nieminen. Näkyy hienosti toi sun mökki, tuossa on toi pajamaja ja siltaa ja kaikki. Nyt olisi paha, jos joku iskisi yhtäkkiä tätä. Älä. Naamaa pärähtäisi nyrkki. Tää on ihan törkeen korkea. Siis tämähän on tämän koko servun tyylin tokaks vai kolmanneks korkea rakennus. Joo, katoita oli mun mielestä ero vaan sille, että kun saan siinä vuoren päällä, mutta on niinku kölist niinku mastoon tai tyyli pidempi niinku rakennus. Mut merenpinnasta on alempana. Joo, siis niin, merenpinnasta alempana. Tästä vaatii, että sä hypit tietysti tällä alaspäin niinku vaiheita. Luikahti. Meinas luikahtaa. Niin, nyt mennään takas tonne satamaan. Seuraavaksi ois vuorossa viimeinen rasti, eli se paras. Elikäs, nyt tänne viimeisenä hommana palattiin takas tähän suojelukohteelle eli aloitustalolle. Ja ois toi mun linna, niin jäljellä. Katsotaan se nopeasti vaan läpi. Siitä tulee jossain kohtaa, kun mä vihdoin saan sen valmiiksi. Se on nyt niin kuin 90% valmis. Oma videonsa sitten. Mutta tästä alkaudessa on toi mun niin kuningaskunta. Valtakunta. Teikö sulla on kuningaskunta? Joo. Ja tässä on aika hienot portit. Ukkelit rakennettu. Ja sitten tämmönen iso niin oikein massiivinen sisäänkäynti. Tää on periaatteessa nää tai jutut tässä sivuilla niinku shakkinappuilla olisi saanut vähän inspiraatiota. Ja oikein massiivinen sisäänkäynti. Hei, tästä pitää nyt käännyttyä ympäri. Jop. Tästä pitää nyt tietysti, jos joku on katsonut tätä videoa tietysti 3 tuntia, niin eikö nyt toi creeper näyttää tyhmältä? Se on hieno. Älä nyt. Se on oikein tyylikäs. Tässä on tää sisäänkäynti. Tähän aulaan mä oon oikein tyytyväinen. Mun mielestä on tosi hyvin koristeltu verrattuna normaaleihin mun rakennelmiin. Mä toivon, että jatkossa kaikki rakennukset olisi niin tätä tasoa. Näin yksityiskohtaisesti tehty. Täältä löytyy sitten niin peililattiana tää valtaistuin sali. Tajusin tossa puolessa välissä, kun olin melkein tämän valmis tehnyt. Tämä on liian syvä, että tämä peiliefekti toimis. Et erota sitä kattoa, kun sä katsot tälleen normaalisti, ellei sulla ole fovi joku Quake Pro. Tässähän se toimii tälleen. Tälleen se toimii hyvin. Mut sitten jos pelaa tuolla normilla, niin katto ei vaan ihan oikein toimi. Niin.
tää efekti on niinku maksimoitu. Jep. Mut siis tää on tosissaan tarkoitus vielä sisustaa jossain kohtaa. Tolpat mä oon vasta saanut valmiiksi. Sit nyt tota... voitais käydä tuolla... ruokasalissa ainakin. Tääkin on kans yksi makeimpia rakennuksia. Tänne mä oon vähän vaihdoin tää designi. Mä en tiedä, oot säkään nähnyt näitä vielä. Täällä on nykyään ne takat tälleen. Joo. Nyt on korkea katto. Ja tossa on jälleen nyt toi sama designi kuin mitä mulla on tossa selässä. Oikein hieno. Ja sit tottakai kuningas istuu keskellä ja sit siinä on 4 lordia järjellä. Ja 2 isoa pitkää pöytää. Mä olisin halunnut 4 pöytää, vähän niinku jossain tylypahkassa. Tässä on vähän viboja myös siitä, mutta enimmäkseen tottakai Game of Thronesista viboja. Mut sitten ei riittänyt tila, niin en voinut tehdä enempää pöytiä. Täältä kun mennään alas, niin löytyy sitten keittiötilat. Keittiötilat, mä oon vihdoin saanut tämän rakennuksen niinku... rakennuksen valmiiksi, mutta tähän ei ole sisustettu ollenkaan. Se on sitten seuraava projekti. Saada keittiö valmiiksi, mutta tästä kun me tullaan, niin päästään taas takas tänne alas. Minne sä menit? Tuu siitä ovesta, pikku ovesta. Joo, okei, okay, joo. Tai isosta ovesta, mutta tuut vaan sinne tänään aulaan. Sitten täältä aulasta niin pääsee moneen eri paikkaan. Voitais käydä täällä uudessa alueessa. Tässä itseasiassa kyltti puuttuu. Täältä pääsee tonne vankilaan. Täällä on mun vankityrmät. Tästä huoneesta mä tykkään tosi paljon. Tänne ei mahtunut oikein niin kuin, koristeita niin paljon. Mut oikein no, tyylikäs. On hienot. Jep. Ainoa mikä harmittaa, niin toi graniitti ei ehkä ole niin tyylikäs blokki, että ne todennäköisesti Blackstoneita johonkin tuun vaihtamaan. Joo. Mä olin just sanomassa, että tuota... ja kun sä oot mulle tosta laavasta vittuilla niin paljon, niin mä laitoin laavaa tänne pohjaan sitten. Kaikkiin niin vankityrmiin pääsee tällä hetkellä. Niissä on noin napit myös sisäpuolella, että sieltä pääsee pois. Ja se nappi sieltä sisäpuolella totta kai sit jostain syystä pengiä joutuu laittamaan, niin odotetaan sit siinä kohtaa vasta pois. Sitten kuitenkin pääsee helposti ulos täältä. Tässä pääsee alakertaa. Ja tonne keskelle hän ei pääse täältä alakerrasta mitenkään. Täällä alakerrassa on vaan noin vankityrmien ovet ja sitten portaat takaisin ylös. Tonne keskelle pääsee vaan tästä näistä niin kohti. Ja tonne keskimmäiseen niin vankityrmään käy, tonne tulee tärkeimmät niin vangit, niin sinnehän ei pääse tällä hetkellä mitenkään. Se on ihan tarkoituksena. Viimeisen päälle. Jäädet. Ei saatana! Onko sun vettä jossain? Ei vittu. Kävi V2. Ei voi kyrpä! Onneksi meillä se, ettei menetä. No niin, jes. Tähän nyt vois kertoa sen tarinan siitä ensimmäisestä laavalattiasta, kun äijä tippui sinne. Ja me kerrottiin viimeksikin, mutta tosissaan silloin kun mulla oli vielä tuolla... joo, no niin. Silloin kun oli vielä tuolla laavaseinät, tuolla laavaseinät oli täällä valtaistuinsalissa, nyt on vähän tyylikkäämmän näköinen ehkä kuin silloin. Niin silloin tosissaan mulla ei ollut näitä timanttikamoja myöskään päällä. Yleensä ne oli, ja mä olin tottunut siihen, että laavasta ei ota melkein yhtään damagea, kun näissä on niin hyvät niin noin kamat. Ja silloin tottakai niin hyppäsin sitten sinne laavaa, ja ei ollut tavaroita, ja kuolin, ja menetin... joku varmaan melkein stäkilliseen edes timanttia, työkaluja ja sitten armori. Ja vaikka mitä muut arvokasta, niin siitä lähtien meillä on tuo game rule päällä, että ei menetä tavaroita. Se on ihan hyvä. Ja käydään itse asiassa täällä vielä alhaalla. Tää on vika homma nyt. Niin täältä pääsee tänne valmistuneisiin tunneleihin. Tää menee ihan tosi moneen eri suuntaan. Näihin tutustutaan sitten paremmin kuin niin linnan esittelyvideo erikseen. Mutta täältä niin me päästään makeeseen paikkaan, eli gladiaattoriin. Sä voit mennä nyt sille toiselle puolelle. Niin. Nää on käytännössä peilikuvat toisistaan. Tässä näkee sen toisen puolen, voi vähän vittuilla tässä ennen matsia. Sitten käy hakemaan näistä chesteissä niin noi työkalut. Ja sitten mennään mätkiin tonne areenalle. Ja nyt jos tässä hyvin käy, niin nää molempien puolien pitäisi toimia. Mä juves.
Mistä mun pitäis päästä sinne? Niistä portaista. Eiku niin tästä joo, mä eikä tullut päälle. No nyt on jo sulkinen. Noni. No. Se kumpi kuolee tai se kumpi tippuu tonne... Blood pittiin ihan vielä. Tai suunnittelin kanssa, että tonne tulisi eläimiä tai sitten... niin laavaa. Mä en ole vielä päättänyt. Laava, se oli ihan hauska. Se olisi. Tai sit niitä jotain piikkejä tai siellä. Aa, niin jotain piikkejä. Aitaa jotain. Ruusupuskaa, se olisi makea. Se olisi muuten toimia. Ja sit tässä on tosissaan toi... Gladiator Arena muuten näyttää ihan samalta. Ja nyt mä jätän ne alas. Mene sieltä samasta paikkaa. Joo. Tää toimii kyllä, tää on tosi hyvin suunniteltu. Niin sit mennään tästä ylös. Täällä noi tornit on nyt sisustettu kaikki. Mennään tonne ihan ylös asti. Täältä näkee sitten tuon seuraavan paikan, mihin mennään kohta. Täältä näkee sitten, tässä on erikseen tämmönen ekstra ikkuna, mistä näkee tuon koko areena. Sitten se on tietenkin kuninkaan tuoli myöskin. Oikein tyylikäs. Vähän sekoitettu niin Roomaa ja sit keskiaikaa periaatteessa. Vetä siitä muuten alas. Näin. Ja ei jäänyt kylää ollenkaan. Tää kylä ei ole vielä valmis. Tää on nyt ollut tän näköisenä varmaan yli vuoden. Olla pitkää. Mä kelasin, että mä ekaksi suunnittelen, että mihin kohtaan ne talot tulee. Sen jälkeen vasta sisustan ne. Ja käytännössä koristelen sit loppuun asti. Niin sen takia tää on vähän raffin näköinen vielä. Sitten täällä on itäinen sisäänkäynti. Linnaa, siellä on toi linna, torni ja kaikki. Tornia on tullut paljon lisää, mä oon lisännyt sinne noin liput. Se on niinku aivan viimeisen päälle nytte. Nytte käytännössä. Siellä vaan pitää sisustaa ne loput alueista. Esimerkiksi kuninkaan salikirjasto, kaikki tommosia. Mutta on nyt toi niinku ulkoota valmis. Ulkoota niin 100% valmis. Et voisin lisää vielä paljon enemmän. Niin käytännössä yksityiskohtia tollasia, mutta en jaksa. Mä oon tehnyt sitä yli 2 vuotta, mä en pysty enää. Ja sit täältä löytyy pari nosturia, laivat puuttuu vielä. Satamani on tosi tyhjän näköinen vielä, tänne tulee paljon laatikoita ja muuta kaikkea hauskaa, mitä mä keksin. Ja sit täällä on tämmösiä pieni kulmia. 4 satamaa, mistä 3 on keskeneräisiä. Lännissä on mitään, että se sisustaa, joo. Niin on se teollisuussatama täältä olla ainoa. Nep. Mun olisi tarkoitus tehdä tohon kans iso sotalaiva tohon niin ulkopuolelle. Se olisi makea. Jep. Täältä löytyy tyhjää aluetta. Tänne tulee paljon lisää peltoja. Tuo näkyy 1 valmiina. Ja mulle tulee oma katedraali tänne. Eli tää on niin suoraan Game of Thronesista kopioitu, että mulla on linna on omalla niin sanotulla kukkulalla. Ja sitten toiselle kukkulan päälle tulee katedraali sitten. Eli siitä saanut ideansa. Mä oon saanut siihen tosissaan sen niinku muotin, eli ton kokonen siitä tulee. Mut varmaan osaatte itekin tajuta, että ei välttämättä käytetä noita blokkeja sit silloin. Lopullisessa versiossa. Tässä itseasiassa tää nyt kusee vähän tää vesi, kun toi ei tuu enää tuot ylhäältä asti. Lopetetaan koko homma tähän näin. Tässä näkyy meidän voiton päivä. Mitä tapahtui 25.6. niin toi Aatos meidän yksi kaveri kanssakin, niin yritti tuhota mun linnaa Griefatasta koko aika. Ja sit viimeisen kerran meni moti siihen ja mä poltin ja tuhosin se koko linnaa. Räjäydettiin se paskaksi. Siitä on ihan hieno kuva, eli se yksinkö mä oon ottanut. Niin, siitä tuli sitten... Jep. Sen kunniaksi se rakensin sitten patsaa itselleni tähän näin. Tää on aika tyylikäs. Se on komea. Siinä palaa. Ja siinä on hieno miekka. Miekka muistona siitä. Ei mitään. Tarkoituksena olisi rakentaa tää servo valmiiksi. Mä haluaisin tehdä täältä enemmän yksittäisiäkin videoita vielä. Et esimerkiksi justiin se on vaikka toi esittelykierros tosta linnasta, jotain rakennusprojekteja, niin silloin se saisi oikeasti valmistettua, kun olisi pakko tehdä se jotain videota varten. Niin sit nää etenis nopeammin nää hommat. Ei tulisi vaan seikkautua edes takas täällä servolla. Koska sitäkin on tullut tehtyä niin laittamaan paljon. Ja sitten tosissaan ideana on ensi kesänä, tai milloin ikinä se tulee se uusi, niin luolapäivitys, niin silloin perustaa uusi servo kokonaan. Jep, vuoden päästä sitten viimeinen.
esittelykierros. Yeah, kaikki tämä on valmista. Servu jää silloin siihen kuntoon, kun se on. Tuleeko sun mieleen jotain vielä? Ei sinänsä mitään. Et closing thoughts. Aavikolla on jotain muuta, jotain paikkaa, mitä ei vielä näytetty. Et just, sitten niitä jotain kyliä ja muita, niin on vielä jotain muutamia yksittäisiä rakennuksia. Mutta sanoisin, että 60-70% me ollaan nyt näytetty videolla yhteensä. Mutta täällä on niin paljon juttuja, yli 400 rakennusta tällä hetkellä. 400-500 about. Niin sitä on vaikea käydä jokaista läpi videolla ilman, että se kestää joku 10. Jep. Satoja ellei tuhansia tunteja tähän on käytetty ja tullaan toivottavasti käyttämään vielä jatkossakin, jos vaan aika riittää. Ei muuta kuin kattokaa ihmeessä vanha versio vielä. Pysytte kärryillä, että mistä tää alkaa, minkä takia jotain juttu jätettiin nyt välistä, niin ne löytyy siitä edellisestä kolmiosaisesta sarjasta. Tästäkin todennäköisesti tulee 3 osaa sitten. Tai nyt te sen näette jo. Ei muuta, mun puolestani nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!